tulee kuukauden TPI-treenivinkki. Me ollaan tässä kohtaa kautta niin sanotussa general preparation phaseissa, eli tarkoittaa sitä, että tehdään peruslihaskuntoa, voimaharjoittelua, mutta samalla kun treenaat sitä, niin kaksi kärpästä yhdellä iskulla ja esimerkiksi stabiliteettia ja tasapainoa lisäät siihen voimalihaskuntaharjoitteluun. Eli tässä tulee hyvä treeniliike, eli askelkyykky ja tasapainopito. Tulee lihaskuntoa ja stabiliteettia samalla. Ja teet näitä esimerkiksi 10 kertaa kummallakin jalalla ja muista tehdä aina huonompi jalka ensin. Voit tehdä 3 sarjaa niitä tai vaihdella, tehdä 1 sarja eteenpäin ja sitten esimerkiksi niin, että lähdet astuun sivulle ja sieltä samalla lailla nostat ja pitoon.